No mitä nyt ainakin faktuaalisesti tällä hetkellä maailmassa tapahtuu? Kauppajärjestelmä pirstaloituu. Kansainvälisen kaupan säännöt on luotu, määritelty monenvälisesti maailman kauppajärjestö WTO:ssa tai suurelta osin WTO:ta edeltäneessä GATTissa, General Agreement on Tariffs and Trade, joka perustettiin tuossa 40-luvun loppupuolella. Et sieltä asti oli niinku yritykset ja virkamiehet ymmärsivät, että hetkinen, että yhteisiä sääntöjä me tässä tarvitaan, jos me yritetään käydä kauppaa keskenämme eri maiden välillä. Mutta tällä vuosituhannella nämä monenväliset neuvottelut on edennyt tosi hitaasti. Silloin kun GATT perustettiin, siinä oli jäsenmaita 23. Nyt maailman kauppajärjestössä on 153 jäsenmaata. Eli se on aivan erilainen organisaatio, niin monta kertaa laajempi, että kaikista asioista sopiminen on hitaampaa. Sitten toinen syy neuvottelujen hitauteen on ehkä se, että semmoisia helppoja päätöksiä ei ole paljon enää jäljellä. Voisi tietysti myös ajatella, että sellaista se vaan on. Jos on 153 maata, niin silloin demokratia ja tehokkuus ei ehkä toteudu yhtä aikaa. Voisi jopa ajatella, että demokratia olisi niistä kahdesta tärkeämpää, mutta kauppapolitiikassa päätöksentekijät on niitä taloudellisia päättäjiä ja siellä tehokkuus on aika kova arvo. Tämä on turhauttanut teollisuusmaiden kansainvälisesti hyvin kilpailukykyisiä yrityksiä, ja nämä yritykset on hyvin voimakkaasti vaikuttaneet omien maidensa hallituksiin siinä, että jos monenvälisesti ei niin kuin markkinat avaudu, niin silloin täytyy keksiä jotain muuta. Pitää lähteä neuvottelemaan ainakin tärkeimpien kauppakumppanimaiden kanssa niin kuin eriksensä pienemmissä porukoissa. Ja näin on sitten tapahtunutkin. Alueelliset kauppaneuvottelut on yleistynyt. Tällä hetkellä EU neuvottelee yli 100 kehitysmaan kanssa alueellisesti. Eli jos kartasta katsoo, niin jos vaikka värittää kaikki ne maat, minkä kanssa EU tällä hetkellä neuvottelee niin kuin pienryhmissä tullitasoista ja investointisäännöistä ja tämmöisistä kysymyksistä, niin aika värikäs siitä maailmankartasta tulee. Tuossa on nyt, tässä kartassa on eri värillä aina yksittäiset neuvottelut, että esimerkiksi tällä hetkellä EU käy kauppaneuvotteluita Pohjois-Afrikan kanssa, toi vihreä alue. Sitten EPA-neuvotteluita, tämmöisiä Economic Partnership Agreements-neuvotteluita käydään koko eteläisen Saharan eteläpuolisen Afrikan kanssa, mutta Saharan eteläpuolinen Afrikka on jaettu 4 neuvottelualueeseen. Aika pirstaleista on. Ja jos tänä päivänä seuraa vaan sitä, mitä tapahtuu siellä maailman kauppajärjestö WTO:ssa, niin silloinhan jää oikeastaan seuraamatta aika suuri osa niistä sellaisista neuvotteluista, mitkä kuitenkin vaikuttaa kehitysmaissa köyhien ihmisten elämään ja arkeen. Jos miettii tätä niin kuin esimerkiksi kehitysmaiden poliittisten päättäjien näkökulmasta, niin onhan siinä aika lailla erilainen savotta yrittää seurata samanaikaisesti niitä
maailman kauppajärjestön neuvotteluita, jotka kuitenkin jatkuu, vaikka ne on nyt hitaita. Ja sitten alueellista neuvottelua EU:n kanssa, alueellista neuvottelua, erillistä sellaista Yhdysvaltojen kanssa ja ehkä alueellista Japanin kanssa tai Intian kanssa. Esimerkiksi Suomessa niin Elinkeinoelämän keskusliitto on ollut siitä tästä ihan samaa mieltä, että noin lähtökohtaisesti pirstaloituminen on huono asia myös suomalaisille yrityksille, koska onhan se nyt melko hankalaa, että jos suomalainen yritys haluaa tehdä bisnestä Egyptissä ja sitten Lahden toisella puolella Saudi-Arabiassa, niin onkin eri säännöt.